Maalisista Tampereelle tässä on aikamoisia pudotuksia, että oliko se 30 kilometriä tuolla aiemmalla huipulla takana. Ja tässä käännytään Sarkkilaan oikealle ja Rokkakoski vasemmalle ja Hirvivaara 80 kilsaa nopeus ja sitä ei kai ole syytä ylittää, jos tuolla on kamera. Tässä ei lue erikseen Tampereesta etäisyyttä. Aiemmin tosiaan taisi olla 30 kilsaa. Tuolla on 28 kilometriä Tampereelle, eli tämän mukaan edetään. Täällä on aika vaihtelevaa maastoa, ei ole mitään Ukrainan Mustanmeren laavaa aukeaa. Että maanpuolustuksellisesti erittäin kiitettävää tilaa, että toki täällä rynnäkköpanssarivaunuilla ja muilla pääsee menee, mutta täällä on vesistöä ja vedenpintaa jossain lätäkköä välillä sillain, että kyllä varmaan tässäkin jossain kohtaa niin äkkiä niin kuin raskaampi kalusto on niin kuin napojaa myöten kusessa. Jatketaan maanpuolustuksen merkeissä, joka Niemeen kuppulaan pitäisi saada ilmatorjuntapatterit perinteisillä konetykeillä ja semmosia mitä Ukrainassa käytetään näitä Saksan 5-60 vuotta vanhoja Gepardeja 60-luvun loppupuolelta. Niin ei pääse käymään sitä mitä tässä viikolla kävi Puolassa, että paljonko siellä oli likemmäs 40 sahet ja muuta, ja vain niistä 4 torjuttiin. Eli pitää varautua ajoissa, eikä niin, että on paskat housussa. Mutta maanpuolustuksellinen katsaus 14.9. eduskuntavaaliehdokas Seppo Lehto, Tampereen Pirkanmaa. Ei mikään kommaripiru eikä kommarirotta. Toimikaa, valitkaa eduskuntaa europarlamenttiin sellaisia, jotka ei ole ryssän kätyreitä, eikä väärän profeetan kumartajia. Päättäjinä pitää olla sellaisia, joilla on selkärankaa ja tietämystä muustakin kuin akuankan ja tiedonantajan lukemisesta. Ollaan yhteyksissä ja käytettävissä Seppo Lehto, 63 vuotta, 14.9.2025. Matkalla Tampereelle, se on moro sano komeet toisilleen. Signaali olkoon tämä.